Sinollaan hei! Ja mä tekin videota. Jippi, mä tein videota. Ja mulla on tullut postia. Ei oo tullut mitään tavaroita, koska mä pyysin vaan, että niinku mulla on joskus aiemmin tullut näitä. Ja tässä on vain niinku näitä, mä en näitä tavaroita, koska ne on hävinnyt. Tänään jos sä olet huonossa ja mä en saittiin niitä. Katään läikikuvia. Olet kaunis kuin ruusu. Jatka saman lailla. Kuulin, että menette tauottailemaan. Tosi kiva kuulla. Pidä hauskaa. PS hyvää kesää. Sitten mun pitää kirjoittaa vastaan kohtaaminen. Tässä kynäliin. Ja vastaan sitten. Olet kuin prinsessa, lukee tossa. Moi, olet kaunis ja kiva. Tee lisää videota. Ja onnea, kun sinulle syntyy pikkuveli. PS, saa lukea videolla. Hyvää kesää, te Tania. Kiitos Tania. Ja joo, on syntynyt jo pikkuveli. Ja tällainen jämssu. Heips, olet kiva. Tee My Day, odotan sulta sitä. Ei ole muuta sanottavaa. Anteeksi. No ei se mitään. Kiitti se, keneltä se on. Tää on tällainen aurinko tossa. Se ei näy. Moi, olet hyvä blogaaja. En keksi paljon sanottavaa. PS, saa lukea videolla. Sinulla on hyviä videoita. Voitko tehdä maideita? Älä näytä käsialaa ja hyvää kesää. Kaikki odottaa mut siis oikeasti maideita. Mä tiedän, että teen sen joku päivä oikeasti. Hyvää kesälomaa ja olet hyvä blogaaja. Toivottavasti sinulla on hyvä kesäloma. Tee Jannika. Mulla on joka pikkuveli, niin se on tehnyt tolleen. Ihan kiitos. Kiitos Jannika. Sitten tohon pitää vastata. Mutta tämä video oli tässä, ei ollut enempää. Tää oli kyllä aika lyhyt. I'm sorry, mutta mä vastaan näihin. Tänään mä tein ihan vitus ihan sairasta videoita, koska mun tekee mieli blogata. Eikä mä vastaan näihin. Heppati, harrallaan, hei!